kaveri, se Graahamme, mikä on meidän kerrossa, niin se oli nyt viimeiset kävi naaralla, oli se kaksi jettiä krässä samalla reikalla. No se siitä kohta kuuluu. 6 kilowatin moottori. Joo, huipputehot. Kaikki aika ja kaikki rahat. Se on hyvä harrastus. Se on kaikkea yleistä. Selän päästä on Thank you.
Thank you.
ihan että aikaa, joo. Sillä vaan. Terve. Nimenomaan. Semmonen että sä aktiivi lentäjänä tällä hetkellä aloittavat purjelentotoiminnan alapainolla. Mä varmaan lopetan lentäjänä. Mulle riittää. Se on 6-9 ajan. Niin, mutta he pysyy kiitoradan toisella puolella päätään kyllä vaan että siellä kääntyy. Niin. Tiedät kaikista mitä tulee. Jos se lähellä käy vielä. Niin. Kyllä, kyllä. Joo. Mä katson huomenna sinne aamupäivänä täällä. Niin. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Tänne tietämättä rakennusaikana tai korjausaikana, että mihin se oikeasti asettuu se painopiste. Niin. Niin, niin. Totta kai mä tein kaikki sen mukaan, kaikki johdotukset vedin sinne ja kiinnit ja niput ja kaikki, niin se on niinku game over. Mm-hmm. Onko täällä kanssa paino? Ei. Ei ole siivekkä? Ei. Se johtuu siitä, kun siivekkäthän on tietenkin tuplaservoja. Mm-hmm. Niin siinä. Niin, niin. Vaan mulla on tossa sellainen, kun noin otan nyt. Thank you.
Thank you.
Mut sä oot kyllä maailman nopein kentälle tulija. Tuossa joku on just lähtenyt. Ainakin vähempi töissä. Sausista asiaa yksi. Kyllä, mä en tiedä. Niin, se on joo, ei se sinne mitään myöhemmin juttu. Kyllä. Valitettavasti. Hauksalaakkonen tulla seisoo tuohon. Joo, mä voin tulla. Kohdistettu paikka, missä seisoo. Varmaan aika monesta kertaa, kun seisoo tämän koneen takaa. Joo, tässä muutama kerran se voltuu. Ei nyt hirveesti, mutta... Joo.
enää näkyvissä. Juu, olisiko nyt jotenkin aineet täällä, että pohjoispuolella. En niin, aina yrittelmä näkyvissä. Suunnitelma. Ei ole painopisteen kanssa kuitenkaan ongelmia. Ei, aika helkätin takanahan se tässä on, mutta se on delta. Palailee tähän lennokkihommaan ja mulla on sillä nyt entisöntityön alla semmoinen. Kyllä siinä on niin kuin paljon puutteita. Mulla ei ole sammutin tähän, se on vain sammutin. Thank you.
ymmärtää tätä lennokkia. Nyt se pönttyä ei muuta mahdukkaan kuin minä jätän tuolla. Kyllä kyllä. No, kun mä tulin savuilla, niin se tuli perään, että saa savuista alas tälle. Niin hän vielä sinne. Kuumattava tilanne. Vähän niin kuin sulla äsken toi kaksi. Tännössä kaikki tästä. Ja sit pohjasta, se oli koko matka. Korjausharrasta saa rakennettu sen. Häh? Sen Korsairin kanssa. Varmasti. Jos näillekin pitää olla kaikenlaista. Joskus oli polkupyörällekin aikoinaan, piti rekisteröidä. Hetkinen. Hello, Paul.
pyöri putos!
myös 50 freimiä koko ajan. Saa vähän hidaste. Siihen voi lyödä sitä kohta. Leksani kori päälle. Näyttää olevan 15 000.
Joo, me vielä yritetään yrittää. Joo. Paneelit on punaiset, kun se on sen takia, kun on melkein oikeassa. Tämä on ihan normaali toiminta, kun pään tärkyy. Sillä lähtee. En mä tiennyt, että se on niin korkealla siellä. Tulee joko taju lähtee tai sitten se menee.
Tämä pitäisi nyt ihan... Tuo on siinä melkoinen festaaminen. Esarilla läjää ja... Ja noin tellarikkiä. Tää on niinku tota... takkosrunko tässä paketissa. Räjähtänyt ilmassa. Niin, se ärillä hajoisi. Sähtääkö se muoto-osa saman tien? Näyttää, että tuo tennari pitää sen nyt jotakin. Voi olla. Tää meinas, että tää korjataan. Täh? Nää meinas, että tää korjataan. Illalla tuossa pistetään vähän heftiä. On tää aika tiukassa. Se on niin lujalla. Ja varmaan koneen kestää niin kohta. Se oli hyvä, se toimi.